Morjesta ja tervetuloa Autovi-kanavalle. Tällä kertaa me Helsingin messukeskuksessa vuosittainen American Car Show pääsiäis viikonloppuna 2025. Meillä on ihan oma Autovi maailma täällä tällä kertaa. Lönkenmäki tuolta LR-importilta pisti vähän haisemaan ja otti kokonaisen hallin täältä. Ei se väärin oo. Käydään kattoo mitä täällä löytyy. Mikäs mieltä teette? Mitä teette tällä? Nukuta. Melkein. Vähän joo. Oot siellä pystyssä. Mikä te olette? Mitä? Tää näyttää Mähöseltä tää tyyppi. Ootteko Mähönen? Ei, joko vaan Kinnusen Pekka. Ai piru vielä, mä erehdyin kaverista. Sitten meillä on Pasi. Ei oo. Eikö? Ei täällä ketään paikalla. Ei oo ketään paikalla. Ei ketään paikalla. Ei. Sä oot paikalla muuten läsnä. Kyllä. Nää niin hei. Vakavoin puhuttuna niin omien sanojen mukaan sä teit jotain tosi tyhmää tänä vuonna. Niin ne väittää. Ei sä väitit. Ainakin tuntuu siltä. Joo, kyhättiin ihan kokonainen oma halli Autoville tällä kertaa, ei pelkkä nurkka. Niin ja ensi vuonna tehdään kanssa. Ai se oli niin hyvä idea. Joo. Joo. Ja Pekka on messissä aina näissä. Totta kai. Siinä on mitään ongelmia. Joo, saadaan Autovia taas tuotu isolle yleisölle hyvin tutuksi. Joo, ihan tämä tosi kiva nyt, kun Marko Värkänen tämmösen sydämin menee, niin on kyllä tyytyväinen. Pitää olla kiitollinen menee tästä. Joo, tästä olette saanut tää kaikkia paikalle tänne. Jyrkkä tuli teiltä ja sitten on... Ei meidän kertaa vielä käymään tälle ympäri, niin mä en tiedä vielä, me täytyy katsoa. Että mä puhun palturia täältä vielä. Hei, hienoa, että oot järkännyt ja saatiin kaikki mukaan, niin me käydään katselemaan mitä täältä löytyy. Käykäähän kiertelemässä. Ihmettelemässä. Kyllä. I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see. I will outwork you, turn you to an enemy. Hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet next to me. I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit. Täältä ekana... Helvetti, tästä lupaa hyvää. Täältä ekana helvetti. Joo, täältä meiltä löytyy ekana Emma Finlandin puheenjohtaja Toni Suhonen. Hyvää päivää. Kiitos, tervetuloa. Niin, se on hyvä, että Emmakin lähtee tänne ihmisten ilmoille ilmoittaa olemasta olostaan. Joo, kyllä. Että meillä oli mahdollisuus, kun tosissaan toi Lönkkä tarjosi tätä paikkaa ja sitten AI-gruppi kanssa mukana isosti tässä tukemassa tätä meidän osastoa, että päästiin tänne. Joo, kyllä tässä kun katsoo, meillä on aika paljon firmaa vielä, mitä olisi vielä kiva nähdä täällä, mutta ei vaan onnistunut vissiin sitten. No joo, tänään varmaan ollut haasteita kaikilla. Mehän tosissaan niin nyt on 2024 vuoden vielä tässä, että me ollaan tekemässä 2025 vuoden vähän uusia sponsseja sun muita tullut mukaan tänne ja kuten tekin olette vähän isommin mukana, kiitos teillekin siitä. Kyllä, se on. Emma menee lujaa tällä hetkellä. No joo, kyllä tässä on aika paljon kaikkea puuhaa täällä ollaan ja EM tulee ja kisakalenterihan me julkaistiin 9 osakilpailua, että niitäkin on nyt tänä vuonna aika paljon ja kansainvälistä yhteistyötä kanssa kun Lopenkaan ollaan vähän avaamassa ja juttelemassa kontaktiin sinne. Et itekin on lähdössä tonne Salzburgin vähän lyömään kättä päivää ja tutustua porukkaan. Mutta ollaanhan me niinku Euroopan yksi isoin, ellei jopa isoin. Niin, niin ainakin niin kilpailijan määrältä Suomen Emma Finland on suurin. Joo. Finaalien osalta. Niin ja sit mehän oltiin hallissa niinku kansallinen finaali, että mä en tiedä olis kukaan muu. Ei ole niinku ruotsalista ollut, jos on takapihalla. Niin ja Saksa tässä kanssa olla pihalla. Et meillä on niinku tavallaan jännä, että niinku meidän ja meitä verrataan niinku sit käytännössä niinku Euroopan finaaliin. Meidän kansallista finaaliin. Et kyllä tää niinku Suomessa on nosteessa ja tosi kivasti porukkaa tässäkin käynyt. Niin ottaa huomioon, että Suomen finaali, että meillä on ollut parhaimmillaan jopa 70 kilpailusuoritusta. Autoja ehkä 560 siihen väliin. Ja EM-finaalissa puhutaan noin 200-250, että Suomen osuus on todella suuri. Joo, kyllä siellä on, että
sehän on sitten hienoa, jos tännekin se olisi joku Skandinaavian finaali, kaunis päivä tai Baltiat tai jotain, mutta ei, aika näyttää, mennään kansalliselle ekana. Ja Joo, onko vielä uusia jäseniä tullut tänään aamulla? on tullut jo, että on liitytty tähän, että sen takia mä tänä vuonna nyt just, että mä en yhtä autoa itse esittele, että mä vaan hinaan porukkaa mukaan ja yritän saada sitten, jos vanhoja kavereita näkee uudestaan, niin vaikka tuomaritoimintaa taas herättelee ja back office toimintaa. Tuolla on yksi! Vai mitä meinaat? No siinä on vähän haastetta, mutta mehän tykätään haasteista. Kyllä. Joo, se on vähän ilolla Jani tuolla kaverin takana, jos se kukaan muu tiedä. Heti tuossa Jannen takana. Joo, seisoo just tällä hetkellä, jos Janne kai teidän huomata. Mut joo, tosissaan, nyt lähdettiin tällaisella kalustolla tänään liikenteeseen ja meillä on täällä kisakalenteri ja demotetaan noita painemittauksia täällä. Täällä oli Sassila demottaa, katon noita EM-autoa. Jessekin on lähes EM. Sitten jos on muutamia tulevia, niin ei ole vielä kisannut esimerkiksi tää Robin auto taas välissä. Kössillä on multimedia-auto tuolla. Ja sitten on yksi Audi tossa, mikä on näyttelyauto ihan täysin. Että vähän imemään porukkaa sisään tänne. Sitten kannattaa käydä katsoa. Mielenkiintoinen tekniikka on tehty maalaukset siihenkin. Ja meillä on tää tikkari jaossa. Sitten meillä on toi kuvakilpailu, pystyy osallistumaan Facebook-sivulla. Et siellä kilpailulla linkittää vaan valokuva, missä on vähän Car Audio World -tapahtuman fiiliksiä, autohyviä siinä. Sitten meidän hallituksen kanssa katsotaan niistä, että valitaan se palkittu kuva ja palkintonahan täällä on niinku Nuken subia, 400 € subi, 150 Autofixilla, että siellä on noita rättejä ja vahoja ja vaikka mitä siellä lämpärissä. Massivet on 6x9, koksut löytyy. Fanaticilta me saatiin näitä Made in Italy Special Edition kaiuttimia, ne erillissarjaa. Emman termosmuki totta kai. Ja mikä tärkein, jos liittyy nytkin meidän jäseneksi, niin silloin saa ensimmäisen osakilpailun kauden 2325 ilmaiseksi. Ja jos jännittäisi mitään, pitää muistaa, meillä on edelleen superentry, eli voi tulla osakilpailuihin osallistumaan, kerran penkittää. Ilmanen se ei oo, mutta silloin sen oman osakaan testata, että mitäs jos? Joo, eikö se yli 10 € vai mitä se oli? Joo, no itse asiassa mä just päivitin tätä, että kävin katsomassa sen, että kun mä olin rouvankaan väittely, se 10 vai 15, niin mä oon jäävin, mutta mä lupaan päivittää sen nettisivuilla. Oletko käynyt katsomaan uusia nettisivuja? En oo kerännyt vielä, täytyy käydä kattoo. Niissä on aika iso jumppa tehty niitäkin 2016 vuodelta. Ja siellä voi olla vähän, että menee komsaa, että tykkääkö ei tykkää, itse tykkää tosi paljon, mutta nyt se tukee kaikki näitä tietosuojajuttuja, toimii puhelimissa, ilmoittautumisissa, kaikki tällaisia. Siellä on hirveästi tehty taustatyötä, mikä palvelee kaikissa tuomarilistauksia tällaisissa sitten. Et siinä on nyt tää alukausi tehty paljon työtä sen puolesta. Ja sinne jos menee, niin, niin siellä on kato hinnastot ja kaikki nää, niin siinä mä äsken tarkistin sen, niin ihan näillä näppäimillä on tulossa päivitys siitä entry-hinnasta. Eikö se ole paljon tekemistä uuden hallituksen jäsenen Juha Jokisalon kanssa? Joo, se on tehnyt tosi iso jumpan ja sehän on, voi olla, että voi tehdä isompiakin juttuja tossa sitten myöhemmin, mutta katsotaan nyt mitä tuossa tapahtuu, kun ollaan käyty Salzburgissa. Joo, oliko ei monta päivää vissiin, että aukeaa ensimmäinen kilpailuilmoittautuminen? Joo, 24. Päivä on toi himos, niin tästä sit kun laskee taaksepäin, niin onko se nyt ensi viikon loppu jo? Se on ensi torstai, jos mä oikein muistan, 24. Mut meillä on se ilmoittautuminen on kans muuttunut, kilpailuilmoittautuminen. Eli se alkee päivä 12 ollaan jätetty aukeamaan, ettei tarvitse katsoa keskiyöhön odottaa. Ja se on automatisoitu nyt, että se aukeaa ja sulkeutuu. Jos muistat joskus, kun otetaan kello 12, että kukaan hereillä, niin mutta tää on hyvä esimerkki tavallaan. Joo, tai aamulla että herätyskello soimaan, että niin, että mahtuu kilpailuun. Ja nyt siellä on kellonajat ja no nyt se penkitetään. Ollaan itse testailtu, mutta ja kun Emmasta puhuttiin, löytyy näitä Emma kisa-autoja täältä myös. Tästä voidaan lähteä ensimmäisenä Jeremias Fastin Honda Odyssey. Ja tää on ollut meidän videolla usein kertaa aikaisemminkin. Ja nyt täällä on pieniä muutoksia tapahtunut. Mä en muista, oliko nämä päätteiden finaalissa näin. Nämä ulommat. Nää oli ainakin sen mä muistan.
supit oli. Tän oli Jesse tehnyt uusiksi tänne tän minne plakaatin. Tänne alas. Se on uusi. Ja sitten jos katsotaan täältä sisältä. Tässä on Kyösti Rakkolan. Tää on muuttunut, mikä tää oli, mä en muista. Citroen XM94 2-litrinen turbo. Etupäästä löytyy sitten Behode Audion tuotteita. Ovista midpassoa ja tuolla koelaudan päälle pilarijuuren tehnyt tuolla kotelot ja noita pystyy pyörittämään noita keskaridiskatti levyjä tossa se optimaalisen soundin saamiseksi. Täältä löytyy joku meille etukäteen mainostettu Mystery Audi. Typerä basso löytyy. Rainbow päätettä. Vanha kunnon konkka. Sitten on Behode Audion erkkasarja tuossa taakse soivana. Onko mielenkiintoinen yksityiskohta. Tuolla jännitenäyttö näkyy tuolta putkesta. Mä teen henkittäis nuo kaijarit sitten tonne myös. Et onko se, toimiks se refleksinä vai et onko siinä kotelo? En tiedä. Täällä Tommi Sassilan Tesla. Tää on saanut uuden värin. Ei oo enää sellainen sinertävä. On mennyt matta mustalle. Tuohon Tesla Model 3 performance tyyppinen. Ja tää on se Emman kisa ja lähtee EMiin. Meillä on Plammin passoa. Moskonin päätteet. Ja sitten on Plammin etupää myös edessä. Ja tää kisa tuolla Entry 3 tonnisessa, eli laitteesta saa maksaa maksimissaan 3000 €. Emman hintatietokontaan vedoten. Tää oli mielestäni hyvin tuossa SM-finaalissa, niin mielenkiintoinen odottaa miten sitä käy EMissä. Täällä löytyy tuunattua golfia täältä SK Autoslandin osastolta. Täällä on Gladenin supeilla, sitten uusilla Gladenin Sigma erillissarjaa. Täällä on vielä tabletti vielä, tällä saadaan vetää lusat mitä halutaan. Ja tuolla on ilmajuustoisen kompressori näkyy alla. Ja säiliöt siellä. Ihan tyylikäs huoliteltu konttiasennus. Tämmönen näyttelykäyttöön sopiva. Katso mitä etupäästä löytyy sitten täällä. Niin ikään Gladenin Sigmaa. Taitaa muuten koteluasennus vielä. Tuntuu se olevan. Ja ihan tyylikkäät pilariasennukset sopii auton teemaan. On kyllä nättiä käsialaa tämä auto. Tästä löytyy varmasti osaston yksi hienoimpia tekeleitä ja varmasti erikoisimpia, etenkin supiratkaisun osalta. Eli tässä Lenkabaken oma Kia Stingeri tää oli. Joo. Ja tosiaan tuolla te näette nuo 4 8-tuumasta passoa. Näyttäis kotelta, mutta eipä olekaan tässä. Ja itse asiassa kotelo menee tuolta, se kiertää tänne alle, tulee täältä takaisin ja tästä ulos. Eli tää on Tappethorni. Muuta löytyy tosiaan Nakabitsin päätettä, massiivinen supit, DSP Ultra Heviksiltä. Ja virrajako vielä entisesti tuolla alla ja se lähtee kelkalla tuolta kun vetää penki takaa alasti, se saa sut sulakkeet esiin. Sitten täältä päästään tuohon LR-importin, tai oliko äskenenkin, mutta täällä on vielä enemmän LR-importin kamaa. Täällä heti eikä Teemu Savolaisen paljon menestystä niittänyt Volkswagen Caddy. Massiiviaudojen kamolla tämä ja on ollut hyviä ESK-suorituksia ja myöskin paineessa pärjännyt.
Sitten löytyy niin ikään Emma-kilpailija. Niko Koiviston Ford Mondeo. Tää Sound-makuksen onko prossuvahvaria ja Nakamitsin päätteitä. Ja Excelsiuksen 12 supi. Massive Audio 1 päätekin sieltä löytyy. Ja vähän spessupataan tekee se, että täältä löytyy paneelikotelot. Ja sitten löytyy Pilarista tuo Purifin keskarit ja onko Excelsiuksen diskontit. Piti taas myös olla itse asiassa Massiven alu, vaikka toi on vai karboni. Jompikumpi. Joo. Mä itse tän auton kanssa ollut mukana pikkaisen suhteessa tekemästä, niin on mielenkiintoista katsoa mihin tää pystyy. I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see. Täältä löytyy tää aikaisemmin tuo mustuneen Teslan omistajakin täältä. Ei se palannut kuitenkaan ollut. Ei oo palannut Tesla tällä hetkellä. Ei ainakaan vielä, mutta katsotaan tässä lämmössä, niin vaikka palaisikin vielä. Joo. Mikä sitten tällä näyttelijöissä aina millainen messupäivä ollut? No eilen oli tosi pitkä päivä. Meillä oli niinku 12 yöllä lähdettiin pois täältä. Et aika pieni lunilla ollaan tultu takas tänne näin. Ja eka oli jännitystä hirveesti, mut sit tää melu. Tää on aika tällainen tasainen jumputus koko ajan, mutta et emotuksissa aika haastava. Mut tosi kivasta porukkaa. Ja aika kivasta saadaan huomioon myös tonne Emman pisteellekin tästä, et tosi kivasta käynyt kattojiin siinä ja ihmettelijöitä. Sitä toi Suhosen Tonikin tuossa sanoi, että hyvin on sakkia käynyt ihan heidänkin puutilla. Joo, se on totta niinku, et heti aamusta oli mullakin, olikohan 10:10, niin tuli eka demopyyntö, että se oli sen toive kuulla mun auto ensimmäiseen. Se on aina ihan positiivista tällä keltanotalta. Se on heti suuriin piirreihin. Joo, se on ainakin jotain tää somehuoraaminen on tehnyt näköjään. Sillä on iso vaikutus. Voi kysyä tuolta Piiteriltä tuolta Britteissä, mitä se tarkoittaa. Näin on, että se on ollut. On tää ihan positiivinen. Ihan kiva homma kyllä oikeesti. No, vähän kun äänetaso olisi vielä alempana vähän enemmän päin. Joo, niin täällä kuulis omat ajatuksetkin, mutta tää varmaan on tällaista nyt tää 8 tuntia. Niin, valitettavasti. Ei paljon pysty soundidemo näyttää porukalle. Ei. Et se on niinku, nää tekee isoja haasteita omissa demotuksissa kyllä. Joo. Näille mennään koitetaan selvitä. Jes, hyvä. Kiitoksia. Täältä löytyy Kosta Törnee, tämmönen Luigi-mobiili. Rupesin mutta miettiä, onko se käynyt Kiikolanta pöllimästä tämän? Näyttäisi vähän yllättävän samalta. Ei kaveria vaan näe missään nyt, että vois kysyä siltä. Että tässä on Aisonikin päätteitä. Ja sitten meillä on tarvitsee vähän valoa tänne, mä näen mitä tää on laittanut tänne. Nää mä tunnistan sentään, mitä nää on. Tää on näitä koksuvertoiksi, tää S1-sarjaa tämä. Ovesta mä en näe läpi, et onks siellä mitään. Joo, tää on niinku pienellä budjetilla tehty tämä auto. Ainakin tolleen niinku elementtivalintojen mukaan. Näyttösoitinta ja tosiaan aika massiiviset pilarit tossa. Mut hei, iso kartio tuo aina yleensä hyvää keskaria, tää antaa luvata sitä kyllä, että tää on jossain koittaa päästä kuuleekin tää auto, mihin tää pystyy. Täällä löytyy Punamatin, Röpökontilla ja DD-kamoilla tehty Toyota Celsior. Soundikitalle päätteitä myöskin. Ja täällä multikäyttöauto, täällä on ESQ:lla tehty tää ovet, sitten tää pystyy soittamaan painetta ja sitten tää kisa myöskin S6:ssa ja on lähdössä tuonne Salzburgin myös Expert
Limited-luokassa, mikä on kyllä, se on todella kova luokka. Että milloin se suoritukset siellä pystyy, niin tiukkaa on. Notice me, senpai. Notice me. Täällä löytyi Team 2. Hei, se oli Hirvosen Joni trademarkki tää juttu. Niin oli. Joo, täältä löytyy toi Team 42 kautta Rottwallin porukan edustajia tuolta Tampereen Nokia suunnalta. Kahvia Siamaalla ja te tulette kanssa kattelemaan meininkiä tänne. Vittu ei kuule mitään. Te tulette tänne kattelemaan meininkiä. Kattelee. Ei kuule yhtään mitä sanotaan. Ja tosiaan tuli puhetta tuosta Ice Sonicin kammalla tehtyä Fiatista, ja sulla oli siihen jotain inputtia. Joo, se kannattaa jokaisen kattoo, että se on Konstantin ensimmäinen niin kuin itse tekemä auto kokonaan alusta loppuun, ja musta on aika tosi onnistunut lopputulos siinä. Ja tässä pitää kysyä, kun mä sitä katoin tossa, niin onko se käynyt Kiikolan kontissa Varkaissa? Eikä se oo käynyt. Siis, no sen mä voin paljastaa, ne kylkiposket, niin oli vielä piirsin vapaalla kädellä linjan tälleen ja se oli siinä. En mä katso vaan sitä ikkunaa siinä, että oliko se Kiikolan autosta vai onko se uusi? Eikä oo. Se on, siis sillä on ihan merkitys sillä, sanotaan sillä, mikä on siinä pohjassa se AI-logo. Just se, joo. Niin sehän on portti. Se on porttikotelo. Se on pämpärikotelo ja siinä on portti siinä. Se mikä muodostaa se logo, sen aukot, niin siinähän on portti olemassa. Mistä se hengittää. Mitä monikaan ei tajua. Ei se on vähän niinku toi lönkän Stingeri tuolle. Katot eka, niin et hoksaa mikä se on. Oh. Tässä on Pesosen Jasso. Vähän tunnetumpi taksimersu. En mä tiedä sitä taksi, mutta logo löytyy ainakin. Täällä on nämä perinteiset pirun kalliin purumaisterin ritilöt. Muutenhan tosta ei juuri mihinkään olekaan. Jos mielenkiintoista tietää, että onko mitäs tänne on vaihdettu. Päältä ei ainakaan näy mitään muutoksia. Tarvitsisi löytävä Jasso nyt kommentoimaan, että onko täällä tehty mitään. Supihan täällä kontissa oli. On laitettu. Täällä on pari Helixin. Nää taitaa olla flättejä. IK-sarjaa. Helixejä siellä. Sitten on Matchin prossupäätä. Kyllä Uppi 10 Despiästä toi Uppi 1 FX toi näitä uusia Matchin prossuja ja toi pikku vahvistin. Tämmösen messyn tällä kertaa, että toivottavasti tästä saa jotain selvää. Mä yhtään tiedä, miten mä mikit reagoi tähän meluun, mikä täällä on. Näyttäviä tavaraa on paljon. Harvaa tietysti täällä nykyään soundidemoja ei pysty niin paljon antamaan kautta demottamaan ja kuulemaan. Niin. Mutta hienoja luomuksia, niin sikäli kannattaa käydä katsomassa. Ja myöskin tuolla Emmalta sitten niitä kisoja käydä kiertää kesällä myöhemmin. Messukeskus kiittää ja kuittaa, se on moro!